Moni yrityskin miettii, että onko siitä tekoälyssä muuta hyötyä kuin chatbottien muodossa, onko se vaan pelkkä hype-juttu. Mutta tällä videolla avaan ihan tämmöisen konkreettisen esimerkin kautta, että miten vaikka tekoälyä, miten sitä voi käyttää esimerkiksi kirjanpidossa. Meillähän monesti yrittäjinä on aina tämä haaste, että pitää joka kuukausi aina se aineisto toimittaa kirjanpitäjälle, tai jos teet itse kirjanpidon, niin kuitenkin saada se jollain tavalla järjestykseen. Monessa kirjanpito-ohjelmassa on jo tämmöistä kuitin tunnistusta, että kun sä lataat kuiti sinne, niin se tunnistaa sieltä tietoja. Mutta haaste tuleekin sitten siinä, että se saattaa ehkä yksittäisen ravintolakuitin tunnistaa ihan ok ja näin, mutta yhä enemmän ja enemmän meillä on myöskin tämmöisiä digitaalisia PDF-muotoisia kuitteja, ja niistä pitäisi aina saada jollain tavalla järjesteltyä sitten nämä materiaalit ja laskettua ne yhteen ilman, että meidän pitää taskulaskimen kanssa olla niitä ynnäämässä. Nyt me otetaan tässä työkaluksi Python, joka katsoo kuitit, mitkä meillä on kansiossa, ja käyttää PDF- ja OCR-kirjastoa siihen, että se tunnistaa sieltä ne summat. Eli se laskee kokonaissummat näille kuiteille, että kuinka paljon on maksettu tässä tapauksessa vaikka Microsoftin palvelumaksuja. Tässä mulla tosiaankin Mäkissä näkyy, että mulla on täällä 5 kuittia täällä yhdessä kansiossa, ja nämä kuitit mä haluaisin saada sitten ynnättyä Pythonin avulla, niin mitenkäs tämä onnistuu? Tästä me nähdään tämä kuitti kokonaisuudessaan, eli meillä on tämmöinen ihan yksinkertainen Microsoftin kuitti, toki tästä on nyt piilotettu tarkemmat tiedot tältä kuitilta, mutta tämä kuitenkin antaa kokonaissumman, alvin, tiedot tästä kyseisestä palvelusta. Ja nyt sitten näitä kuitteja on useampia tuossa kansiossa, haluaisin sitten kaikki Pythonin avulla sitten käsitellä ja jauhaa. Niin katsotaan, mitä me saadaan sieltä ulos. Hypätäänpä tuon ChatGPTn puolelle tässä. No tässä me ollaan jo kysytty tältä ChatGPTltä, että voitko antaa meille Python-skriptin, joka laskee summat kansiossa olevista kuiteista, tunnistaa PDF-t ja kuvatiedostot. Se antaa meille tämän valmiin algoritmin ChatGPTllä. Me ollaan kysytty tämä ihan tekstin muodossa, että voitko tehdä meille tämmöisen algoritmin. Se myöskin antaa meille ohjeet, että miten me asennetaan Python, miten me asennetaan ne tarvittavat kirjastot sitä varten tietokoneeseen, mikä meillä on Mac tässä tapauksessa. Kovin paljon se ei eroa siitä, että meillä olisi Windows käytössä, mutta ChatGPT antaa meille tämmöisen valmiin algoritmin tätä varten. Eli tämä sitten otetaan ihan copy-pastilla ja viedään sitten koneelle. Näin tekoäly pystyy selkokielisistä pyynnöistä, prompteista tekemään ihan täysin käyttökelpoisia algoritmeja, vaikka et itse osaisi koodata. Tästä näkyy sitten se meidän algoritmi täällä meidän omassa tekstieditossa. Mä tykkään Macissä käyttää tämmöistä Nova-nimistä editoria, musta on hirveän miellyttävän näköinen, varsinkin tämmöinen tumma teema tässä. Mutta täällä meillä nyt on valmiina näin kuin tämä Python-skripti sitten olemassa. Tänne me annetaan ainoastaan vaan sitten sen folderiosoite, eli kansio-osoite, mistä meiltä nämä kuitit löytyy. Eli me ollaan tehty tommonen kansio sinne ja tämä skripti on tietenkin sitten täällä juuressa. Eli se on siellä 2 ylempää kansiota ylempänä, ja nämä on sitten alikansioita 2025 ja Microsoft. Ja sieltä meillä löytyy ne kuitit. Ja katsotaanpa, mitä se sanoo. Nyt me avataan sitten meidän terminaali ja kokeillaan, meneekö läpi. Nyt meillä on tosiaankin tämä terminaal täällä auki, ja jos halutaan, me voidaan nyt sitten katsoa vielä se kansio, eli se oli tuo sama kansio, mikä me laitettiin sinne Python-skriptiin. Kävinpä kurkkaan tuonne kansioon, että mitä meillä sieltä löytyy. Eli meiltä löytyy sieltä nämä 5 kyseessä tiedosta. Meillä on 3 PDF ja 2 PNG-kuittia. Mennäänpä sitten takaisinpäin. Nyt sitten ajetaan se meidän skripti. Eli meidän skriptin nimi oli Sum Microsoft Pyy, ja tämä on käytännössä lähes identtinen sen kanssa, mikä me saatiin sillä ChatGPTstä. Ei muuta kuin katsotaan, mitä tapahtuu. Nyt se alkoi miettii. No niin, sieltä meillä alkoi dataa tulemaan. Nyt tuli PDF-t, sieltä tuli kuvat,
Ja sieltäpä se sitten antoi vielä meille yhteenvetosumman, eli se vielä lopuksi laski niin kuin näiden summien yhteismäärän. Eli se katsoi ne summat näissä kuiteista, maksimisummat, ja antoi meille sitten tämän kokonaismäärän näille. Eli ei enää tarvitse itse niitä laskeskella tai kaivella yksittäisissä PDF:ssä, näin tekoäly auttoi meitä ratkaisemaan tämän ongelman, että saadaan laskettua kaikki kuitit, mitkä on samassa kansiossa. Ja ihan tällä vastaavalla tavalla sä pystyt rakentamaan tämmöisiä yksinkertaisia Python-skriptejä, joka voi katsoa PDF:iä sisään, summata asioita myöskin kuvista ja etsiä haluttua tavaraa. Hyvin kätevä työkalu vaikkapa kirjanpidon järjestämiseen. Kiitos tämän videon katsomisesta. Nyt kommentoi tähän alle, mitä mieltä olit näistä vinkkeistä. Jäikö jotain sanomatta tai haluatko jotain lisätä? Kiitos ja nähdään taas ensi videolla.